Tosiaan meidän tiimillä, tällä meidän case-asiakkaalla, oli huomattu 2 jalan minikyykkyä tehdessä, että tosiaan polvet lähti tänne sisäänpäin kääntymään. Ja sitten myös sitä tehdessä niin tätä alaselästä oli mennyt myös pyöreäksi selkä, että siihen ajattelisin, että olisi hyvä aloittaa tällä kyseisellä liikkeellä. Eli just alettaisiin harjoittelemaan sitä minikyykkyä. Ja voitaisiin aloittaa ihan vaan tekemällä sitä. Eli menemällä siihen asti sillä tavalla, että ne pysyy ne polvet siellä suorassa ja se selkä myös sitten suorana. Ja tosiaan sinne voi tänne selkään, tuonne alaselän kohdille pistää urheiluteippiä, joka sitten muistuttaa siellä, jos se selkä meinaa pyöristyä, että se kiristää sitten siellä pikkasen, niin silloin tietää, että pitää taas korjata sitä asentoa sieltä selästä. Sen lisäksi sitten tähän polvien ympärille voi tosiaan pistää semmoisen lyhyen kumilenkin. Tähän näin. Polvien yläpuolelle ei tuohon ihan polviin, mutta tähän vähän polvien yläpuolelle. Minulla nyt ei tässä valitettavasti itselläni semmoista ole, että pystyisin näyttämään, mutta sitten kun se kuminauha on tässä polvien yläpuolella, niin kun lähtee menemään siihen kyykkyyn, niin siinä sitten hyvin huomaa sen, kun se vastustaa niitä polvia, se kuminauha, niin siinä huomaa hyvin sitten sen, että missä ne polvet pitää siinä. Ja mukavasti sit saat aktivoitua myös täältä lonkanloitontajia samalla. Niin se voi olla myös hyvä apu sitten siinä, että pystytään sitten alkaa hahmottamaan sitä, että miltä sen kuuluisi tuntua, että miten ne polvet saa sitten pysymään siellä oikeassa kohdassa. Ja näitä liikekontrollin harjoitteita kannattaa tehdä ihan joka päivä, mieluusti jopa useamman kerran päivässä. Ja tehdään sillä tavalla, että kerrallaan aina tehdään sitä niin kuin liikettä noin 2 minuutin ajan. Ja sitten se toistaan se pari minuuttinen mahdollisesti useamman kerran päivässä. Ihan joka päivä mielellään. Sitten tällä meidän case-asiakkaalla oli huomattu lihasheikkoutta täällä lonkankoukistajien alueella. Ja siihen ajattelisin, että olisi hyvä liike ihan voi tehdä joko seisalteen tai makuullaan. Eli seisalteen liike menisi näin, että lähdetään nostamaan polvea ylös, jolloin täältä sitten jännittyy nämä lonkankoukistajat. Näytän vielä sivusta. Eli näin, nostan sitä polvea ylöspäin, jolloin nämä täältä jännittyy. Sitten vaihtoehtoisesti tosiaan voi tehdä myös sen lattialla. Tosiaan täältä lähtee nostamaan tätä polvea kohti tänne rintakehää. Ja tässä tosiaan, koska meidän asiakkaalla oli myös sitä rajoitusta siellä polven fleksiosuunnan liikkeessä, niin tarvittaessa pystyy myös tekemään jalka vähän suorempana, jos ei onnistu polvi noin koukussa, mitä minä äsken näytin. Ja tosiaan sitten kun onnistuu hyvin tuo ilman mitään vastusta tuolleen selälleen tai seisalteen, niin sitten voi laittaa tällä tavalla vaikka sohvan jalkaan kiinni tämmöisen löysähkön kuminauhan. Ja laitan sitten tähän jalkaan. Ja mennään sinne pitkäkseen. Ja lähdetään sitten sitä viemään sitä jalkaa taas tänne kohti rintakehää. Niin nyt me saadaan hyvin myös vastusta siihen liikkeeseen. Ja saadaan helpommin vahvistettua sitten niitä lonkankoukistajan lihaksia. Ja tosiaan näitä lihasvoimaharjoitteita
eli näitä lonkankoukistajien lihaksien harjoitteita, niin kannattaisi tehdä se 2-3 kertaa viikossa, 3-4 sarjaa ja yhdessä sarjassa aina 10-12 toistoa. Tässä liikkeessä tietysti sitten se 10-12 toistoa per jalka. Ja sitten meidän tällä case-asiakkaalla oli vielä liikerajoitusta polven fleksiossa, eli ei sitten koukistu kunnolla se polvi. Joten siihen sitten tämmönen liike, että tosiaan voi ottaa vaikka minulla on nyt tässä tämmönen matala sohvapöytä, käy myös tietysti sohva tai joku muu penkki. Eli laitetaan siihen tämä toinen jalka ja sitten lähdetään työntämään tätä, pistetään painoa tänne polvelle ja työnnetään tätä siihen asti, mihin se menee. Tietysti aluksi, jos ei mene niin paljon, niin sitten työnnetään sen verran, mitä menee. Ja tehdään tämmöistä eestaas-liikettä, että ei jää hirveän pitkäksi aikaa painamaan sinne, vaan aina tuon takaisin ja laitetaan uudestaan. Ja yritetään aina joka kerta saada vähän pidemmälle tätä polvea työnnettyä. Ja sitten kun se alkaa onnistumaan, niin tietysti voi siirtyä vähän lähemmäs, jolloin sitten sitä polvea saa koukistettua vielä enemmän. Ja sillä tavalla pystytään sitten harjoittamaan sitä polven fleksiosuuntaista liikettä, jolloin se sitten pitäisi onnistua ajan mittaan paremmin. Ja tätä liikkuvuusharjoittelua tosiaan kannattaisi tehdä se 2-3 kertaa viikossa, 2-3 sarjaa ja sarjassa 10-30 toistoon. Aluksi tietysti sit kannattaa aloittaa vähän vähemmällä sarjamäärällä ja vähemmällä määrällä myös viikossa, että voi aloittaa vaikka sillä yhdellä kerralla viikossa ja sitten kun alkaa onnistumaan jollain tavalla jo tai päästään alkuun siinä, niin sitten voidaan tehdä se 2 kertaa tai jopa 3 kertaa viikossa. Mutta siihen pyritään, että olisi se 2-3 kertaa viikossa. Ja sitten se sarjamäärä ja sarjoissa toistot, niin aluksi voidaan lähteä liikkeelle ihan siitä, että tehdään se 10 toistoa. Ja sitten nostetaan vähitellen niitä toistoja, kun aletaan edetä tämän jutun kanssa. Ja tosiaan myös sitten näitä muita harjoitteita tehdessä, niin kannattaa myös niissä tietysti muissakin arjen askareissa sitten huomioida se alaselkä sekä ne polvet, että ei tosiaan ne polvet lähde sinne sisäänpäin kääntymään ja että se selkä pysyy sellaisessa luonnollisessa asennossa eikä lähde pyöristymään. Ja tosiaan sitä teippiä voi pitää myös sille ihan arkana, jos on semmoista urheiluteippiä, niin se pysyykin siellä ihan hyvin. Niin ne kannattaa myös sitten huomioida ihan näitä muita liikkeitä tehdessä sekä omassa arjessa.